Moi! Tänään me kokeillaan tällaista lifehackia, eli joka on niinku, no selitä sä. Se on niinku, että jos tähän pistää kuulemma paperin tähän päälle, niin sitten se niinku, sitten jos tän kääntää ylös alasin, niin kuulemma ne vedet ei tuu pois sieltä. Kokeillaan. Otetaan tälle Joo. paperi. No niin. Hyvä. Hyvä. Mä oon tolleen, nyt se voi vaikka repiä muualta ympäriltä siitä. Se voi repiä siitä muualta. Noin. Ja kokeillaan tätä. Eli N-Y-T. Ei tää kyllä toiminut. Ei toiminut. Okei, joo. Ihan skämmi. Ihan skämmi. Skämmi! Bye!